Tällä opetusvideolla näytämme, kuinka annat suonen sisäisen injektion aseptisesti potilaalle, jolla on valmiiksi asetettuna perifeerinen laskimokanyyli. Lisäksi käymme videolla läpi, kuinka käytät VIPSCORE-arviointimenetelmää. Laskimon sisäisen injektion antamiseen tarvitset käsidesiä, kertakäyttöiset tehdaspuhtaat suojakäsineet, 70% isopropyylialkoholi tai 80% alkoholipyyhkeen venttiilitulpan puhdistamiseksi. Lisäksi tarvitset 2 esitäytettyä keittosuolaruiskua, eli ruiskuja, joissa on 0,9% fysiologista keittosuolaliuosta sekä desinfioivan suojakorkin. Tarvitset myös käyttökuntoon valmistellun lääkeinjektion, jonka olet valmistanut aseptisesti valmisteyhteenvedon mukaisesti lääkehuoneessa juuri ennen lääkkeen antoa. Suonen sisäisen injektion antamiseksi täytyy potilaalla olla avattuna suoniyhteys, joka tässä tapauksessa on potilaalla valmiina. Ennen injektion antoa on kanyylin juuren iho arvioitava käyttäen VIPSCORE-arviointimenetelmää. Kanyylin juuren ihon kunto tulee arvioida vähintään joka työvuorossa sekä kanyyliä käytettäessä. Sinun täytyy kanyyliä arvioidessa ottaa huomioon seuraavat asiat. Kanyylin tarpeellisuus. Tarpeeton ja käyttämätön kanyyli on poistettava infektioriskin vuoksi. Kiinnitysmenetelmä sekä sidosten kunto. Sidokset on vaihdettava niiden ollessa likaisia tai märkiä. Sidosten on oltava oikeanlaiset niin, että kanyylin juuri on nähtävissä. Kanyylin juuren sekä ympäröivän ihon kunto. Kanyylin juuresta sekä sen ympäröivästä ihosta on huomioitava infektion merkkejä. Infektion merkkejä ovat punoitus, kuumotus, märkiminen sekä turvotus tai kipu. Mikäli näitä esiintyy kanyylin juuressa tai sen ympäröivässä ihossa, on kanyyli infektoitunut eikä sitä voida käyttää. Se on poistettava. Tässä on hyvä hyödyntää VIPSCORE-menetelmää. VIPSCORessa on 3 tulosta, joista VIPSCORE 1 tarkoittaa juuren ihon olevan terve, tällöin voit jatkaa päivittäistä seurantaa ja antaa lääkeinjektion potilaalle normaalisti. VIPSCORessa kohdassa 2 juuren läheisyydessä on lievää punoitusta tai kipua. Tällöin kanyylin paikka tulee vaihtaa ja informoida mahdollisesta infektiosta lääkäriä. Tiedot kirjataan potilastietojärjestelmään. VIPSCORessa kohdassa 3 juuren iho punoittaa, erittää, on turvoksissa, kipeä tai selvästi infektoitunut. Kanyylin paikkaa tulee vaihtaa ja informoida lääkäriä mahdollisesta infektiosta. Erittävästä juuresta otetaan bakteeriviljelynäytteet ja kuumeilevasta potilaasta veriviljelyt. Tiedot kirjataan potilastietojärjestelmään ja tehdään infektioilmoitus. Tässä tapauksessa VIPSCORE on 1, koska kanyylin juuren iho näyttää terveeltä eikä siinä ole kipua. Näin ollen lääke voidaan annostella potilaalle ohjeistuksen mukaisesti. Ennen suojakäsineiden pukemista on desinfioitava kädet huolellisesti ohjeistuksen mukaan. Tämän jälkeen puetaan suojakäsineet ennen injektion antamista. Jos venttiilitulppaan on laitettu desinfioiva suojakorkki vähintään minuutin ajaksi, on se käyttövalmis inisointiin. Mikäli venttiilitulpassa ei ole desinfioivaa suojakorkkia, tulee se puhdistaa 15 sekunnin ajan hankaamalla alkoholipuhdistuslapulla. Tämän jälkeen odotetaan, että desinfektioaine on kuivunut täysin venttiilitulpan suulta. Näin ollen desinfektiovaikutus on syntynyt toivottuun tapaan.
Ilmataan esitäytetty ruisku, jossa on fysiologista keittosuolaliuosta. Huuhdellaan kanyyli desinfektoidun venttiilitulpan kautta pulsoivalla tekniikalla. Tällä varmistamme kanyylin toimivuuden. Huuhtelun aikana pulsoivaa tekniikkaa käytettäessä huuhtelemme samalla laskimon sisäkalvoa ja näin ehkäisemme infektioita. Ennen lääkkeen antoa on huomioitava seuraavat asiat. Varmista, että olet antamassa lääkettä oikealle potilaalle. Oikea lääke ja oikea annos. Oikeanlainen lääkkeenantotapa sekä lääkkeenantoaika. Varmista nämä lääkärin määräyksestä. Tarvittavat tutkimukset. Esimerkiksi ennen furosemidin antoa on potilaalta mitattava verenpaine, sillä kyseinen lääke laskee verenpainetta. Nämä asiat voit tarkistaa lääkkeen valmisteyhteenvedosta tai terveysporttitietokannasta. Keittosuolahuuhteen jälkeen olemme varmoja kanyylin toimivuudesta ja voimme injektoida lääkkeen. Asetetaan lääkeinjektioruisku venttiilitulppaan kiinni aseptisesti. Tämän jälkeen lääke inisoidaan annettavan lääkeaineen annosteluohjeen mukaisesti. Esimerkiksi olemme vetäneet ruiskuun lääkärin ohjeiden mukaisesti 10 mg furosemidia, joka on nesteen poistolääke. Tämä lääke inisoidaan hitaana boluksena noin 4 mg minuutissa, eli injektion antoaika on 2,5 minuuttia. Lääkkeenannon jälkeen asetetaan ilmattu ja esitäytetty keittosuolaruisku venttiilikorkkiin aseptisesti. Huuhdellaan kanyyli venttiilitulpan kautta pulsoivalla tekniikalla. Näin varmistamme, että lääkeaine menee varmasti kanyylistä verenkiertoon. Lääkkeenannon jälkeen asetetaan venttiilikorkkiin aseptisesti desinfioiva suojakorkki, jotta kanyyli on käyttövalmis seuraavalla kerralla. Lääkkeenannon jälkeen on tarkkailtava potilaan vointia ja reagoitava tarvittaessa voinnin muutokseen sekä tarvittaessa tehtävä välittömiä toimenpiteitä voinnin muuttuessa. Esimerkiksi furesiksen annon jälkeen on hyvä kontrolloida potilaan verenpaineet, jotta voidaan turvallisesti jatkaa potilaan hoitoa. Lääkkeen anto on kirjattava tarkasti potilastietojärjestelmään oman yksikön ohjeistuksen mukaisesti. Kiitos kun katsoit videon.